niinku mitään kivaa tuolla. No. Tulee nyt tähän. Jap, tosta. Ai. Tajukaa mihin se meni. Tosta. En älä siinä. Downi. You're welcome. Joo, voidaan mennä. Näet sä missä? Ai. Suomalainen. Okei. Your teammate is in the gulag now. If they survive, they'll rejoin you. Kaksi runeivia. Fug. No, siinä suunnassa mihin sä katot. No, toinen oli tulossa just niinku sua kohti aiemmin. Missä oot? Enemy UAV active! Nää ampui sieltä niinku, vähän niinku kaupalta päin periaatteessa. Mitä se kasvaa tuolla? Hei, mulla on re-deploy. Purkalla. Tässä. Vittu toi avit, toi äijä mua. Vittu! Lose and your fight is over. It's time, soldier. Break up. Mulla on massiiva rasvun päällä. Mä jätän siihen pressiin. Siihen meni toinen äijä. Mä sain uavi. Tuossa on high alertti. Mulla taitaa olla high alertti päällä. Allied UAV overhead. Hunt them down. Okei. Mist? Red's done and dusted. Mulla on speed boost. Jop, jop. Nice. Noin. Tarvitsee satasen, niin mä saan yhden matkaa. Nyt tohon ne sinisen merkin luokse. Joo. Katsotaan nyt. Okei. Okay. Tossa on kavereita. Tossa on about kavereita. Tossa täällä droppaa. Katsotaan tossa. Enemy soldier nearby. Engaging hostile. Tolta. Siinä meni toinenkin. Ammuin ihan vittu korosta. Me tossa on toinen. Hostile spotted. Kräkki tonne mäkeen. Tos. Ja. Downi. Sinä leijas lisää. Leijas vittusti lisää. Mun takaa ammutaan. Tai tähdätään ainakin. Ei siellä. No. Missä? Jop, tos. UAV is out of fuel. Returning for resupply. Rassis merkissä se ei kuollu. Mikä oli tässä mun kohtaa meidän välissä. Oh, mut mun vasemmat, ylärinne. Ylärinne. Mä revaan. Nyt vaan mennään kohti
Ja loadista. Tuolla. Hyvä. Downi, kaasus. Joo. Jaanko munit? Joo. Ainakin alkaa loppuun, joo. Meen sisään. Se selvis vittu liitiokin tonne. Jos meidän yrittäisiin kyllä rinteeseen. Yritetään. Tässä on jonkun lodi vielä. Okei, ylhäältä ammuttiin mua. Neljä tiimiä, 8 playeria edellä. Crack, downi. Gas is closing in. Heitä nade sinne. Mä flänkkään täältä. Heitä nade sinne. Track going out. Osuma. Hyvä. Toinen osuma. Vaipti. Onko sotti? Se on pleittiin, hei, täällä on. Ne sotii okay. Tuolla ihan alhaalla. Joo. Tää on meidän peli, bro. Meillä on hyvä eti. Jop. Mä hoitan loppuun, noin. 2-2. Ne ei näy, ne on ghosteja. Heitä ne nade jossain. Plus se tulee. Se oli täs puolella kone. Täällä. Downi sieltä. Kiitos. Joo. Toista mä en näe. Se on siellä laidan takana. Jop. Sinnehän sä... Ai. Ei. On siellä laidan takana. Tule ylöspäin. Mitäs mä teen? Se parhaas. Pääsinköhän sitten jotenkin katolle? Shaken, but I'm good. Se voi jäädä alo. Hyvä Matti, killing move. Kaunis. Hei. Mihin toi viimeisin tiedosto nyt sit meni? Semmoset. Siitä. Autas, mitäs?